kärnkraftsfritt Bottenviken och är mycket tacksam för att ha blivit inbjuden att tala här. Verkostoa ydinvoimat on Pohjanlahti, kärnkraftsfritt Bottenviken. Ja olen oikein iloinen, että minut on kutsuttu tänne puhumaan. Men jag ska börja med att hälsa så mycket från Skellefteå på andra sidan Bottenviken. För de har nu en manifestation och demonstration samtidigt som oss här. Ja, mutta ensiksi välitän lämpimät terveiset Skellefteåsta toiselta puolen Pohjanlahtea. Heillä on tänään myös demonstraatio mielenosoitus tämän saman asian merkeistä. Jo, nätverket Kärnkraftsfritt Bottenviken är ett partipolitiskt obundet nätverk för alla som vill stoppa byggandet av kärnkraftverk i Bottenviksområdet. Ydinvoimavapaa Pohjanlahti on puoluepoliittisesti sitoutumaton verkosto, joka haluaa lopettaa ja estää ydinvoiman rakentamisen Pohjanlahdelle. Vi vill arbeta för en hållbar utveckling utan kärnkraft. Vi anser att kärnkraften inte är någon lösning på klimathotet och vi vill samarbeta över alla gränser för en kärnkraftsfri värld. Men haluamme työskennellä kestävän kehityksen puolesta ilman ydinvoimaa. Katsomme, että ydinvoima ei ole ratkaisu ilmastouhkaan. Haluamme työskennellä yli rajojen. Ja tavoitteenamme on ydinvoimaa tuon maailman. Kärnkraften bygger på en föråldrad teknik där hela kärnkraftskedjan är livsfarlig. Från uranbrytningens stora miljöproblem till kärnkraftens drift som aldrig blir säker. Ydinvoima perustuu vanhentuneeseen tekniikkaan ja koko ydinvoiman tuotantoketju on hengenvaarallinen. Alkaen uranin louhinnasta, louhinnan suurista ympäristövaikutuksista, haitoista, päätyen ydinvoimajätteeseen, josta ei tule koskaan turvallista. Med världens farligaste avfall, livsfarligt i 100 000 år. Trots att världen upplevt allvarliga kärnkraftsolyckor, nu senast härdsmältorna i Fukushima, så fortsätter detta vansinne. Situationen i Fukushima är mycket allvarlig och absolut inte under kontroll. Stora läckage av radioaktivt vatten sker hela tiden. Maailman pahin ympäristömyrkky on ydinjäte. Voimalan jäte on vaarallisinta myrkkyä maailmassa ja se on hengenvaarallinen 100 000 vuoden ajan. Tästä huolimatta ja huolimatta siitä, että maailma on kokenut monta ydinvoimalaa onnettomuutta viimeksi Fukushimassa, jossa niin tämä rakentaminen jatkuu siitä huolimatta, tästä onnettomuudesta huolimatta. Ja Fukushimassa tilanne on vakava, eikä se ole missään nimessä kontrollissa. Koko ajan suuria määriä radioaktiivisia vesimääriä valuu. Vi är många i Sverige som är mycket oroliga för planerna att bygga ett av världens största kärnkraftverk i Pyhäjoki. Det skulle mycket negativt påverka den världsunika miljön i Bottenvikens innanhav, kust och skärgård. Meillä on paljon ruotsalaisia, jotka olemme hyvin huolissamme suunnitelmista rakentaa maailman suurimpiin kuuluva ydinvoimala Pyhäjoelle. Sillä olisi hyvin negatiiviset vaikutukset maailman mittakaavassa uniikkiin ympäristöön Pohjanlahdella. Niin merellä, rannikolla kuin saaristossa. Från att ha levt i en kärnkraftsfri zon i norra Europa skulle vår livsmiljö i Bottenviken präglas av kärnkraftens påverkan på miljön. I de svenska kustkommunerna bor det 345 000 människor.
Kun olemme nyt saaneet elää ydinaseettomalla vyöhykkeellä Pohjois-Euroopassa, tulisi meidän elinympäristöämme Pohjanlahdella varjostamaan ydinvoiman uhan vaikutus. Vähemmän kuin 150 kilometrin päässä Pyhäjoen suunnitelusta voimalasta ovat keskeiset osat paikkakuntia Haaparanta, Kaalix, Luulaja, Piteå ja Selefteå. Ja Hanhikivelle on vain 100 kilometriä ulkosaaristostamme. Det är mindre än 150 kilometer från centrala delar av Haparanda, Kalix, Luleå, Piteå och Skellefteå till Hanhikivi. Och endast 100 kilometer från vår yttersta skärgård. Men radioaktivitet kan spridas mycket längre än 100-150 kilometer. Inga gränser i världen kan stoppa radioaktivitet. Mutta toki radioaktiivinen säteily leviää vielä kauemmas kuin 150 kilometrin päähän, eivätkä mitkään rajat pysäytä sitä. Vi bor i ett område förskonat från kärnkraftverk och detta kan vara ett viktigt argument för att i framtiden kunna utveckla denna nordliga del av Skandinavien. Me asumme vielä elinympäristössä, jossa ei ole ydinvoimaa. Ja se olisi tärkeä argumentti tulevaisuuden kehitykselle koko pohjoisessa Skandinaaviassa. Vi vill inte att vi och kommande generationer ska känna obehag och rädsla för att en olycka kan hända om ett kärnkraftverk byggs i Pyhäjoki. Emme halua, että tulevat sukupolvemme tuntevat pelkoa siitä, että Pyhäjoella voisi sattua ydinvoimalla onnettomuus. Hittills har kommunfullmäktige i de fyra norrbottniska kommunerna Kalix, Piteå, Överkalix och Övertorneå sagt nej till kärnkraft vid Bottenviken. I dessa kommuner bor det 66 000 människor. Tähän mennessä on neljän ruotsalaisen kunnan valtuusto sanonut ei Pyhäjoen voimalan rakentamiselle. Nämä kunnat ovat Kalix, Piteå, Överkalix ja Övertorneå. Ylitorneå. Näissä kunnissa asuu yhteensä 66 000 asukasta. Espoo-konventionen ger oss i Sverige möjlighet att ha synpunkter på miljökonsekvensbeskrivningen för detta projekt. Niin sanottu Espoo-sopimus antaa meille ruotsalaisille mahdollisuuden lausua mielipiteemme tämän hankkeen, ydinvoimalahankkeen ympäristövaikutusten arvioinnista. Det finns en stor enighet och styrka bakom svaret som nätverket Kärnkraftsfritt Bottenviken skickar till finska regeringen. Då 22 svenska organisationer stödjer det krav vi framför i våra synpunkter. Däribland finns Naturskyddsföreningen i Sverige och Folkkampanjen mot kärnkraft kärnvapen i Sverige. Me lähetämme viestin Suomen hallitukselle, jonka takana on erittäin suuri voima. Siinä on 22 ruotsalaista organisaatiota, jotka tukevat tavoitettamme aivan samasta lähtökohdista. Niihin kuuluvat muun muassa Ruotsin luonnonsuojeluyhdistys ja kansalaiskampanja ydinvoimattoman Ruotsin puolesta. Vi anser alla att en nybyggnation av ett kärnkraftverk i Pyhäjoki i Finland skulle få stora negativa konsekvenser för livsmiljön i norra Sverige. Det finns allvarliga brister i Fennovoimas MKB-program, bland annat. Meidän mielestämme Pyhäjoen voimalan rakentaminen aiheuttaisi vakavat seuraukset Pohjois-Ruotsin ympäristölle. Vakavimmat puutteet Fennovoiman ympäristöselvityksessä ovat muun muassa. Det saknas analyser av effekter på säkerheten av förväntade klimatförändringar med ökade fall av extrema väderhändelser och ökat vattenstånd.
Det saknas ett nollalternativ med förnybar energi. Siitä puuttuu analyysi turvallisuudesta tulevassa olevan ympäristömuutoksen aikana. Ja tämä ympäristömuutoshan sisältää äärimmäisiä sääilmiöitä ja mahdollisesti vedenpinnan muutoksia. Myös siitä puuttuu nollavaihtoehto, joka koostuisi uusiutuvasta energiasta. Det saknas analys av Bottenvikens nuvarande status och radioaktiva belastning. Det saknas beräkning av koldioxidutsläpp och andra miljöutsläpp från anläggningens hela livscykel. Här ingår miljöpåverkan från bland annat uranbrytning och upparbetning. Siitä puuttuu analyysi Pohjanlahden nykytilanteesta ja sen radioaktiivisesta rasitteesta. Ja siitä puuttuu laskelma niistä hiilidioksidi- ja muista päästöistä, joita laitoksessa koko elin aikanaan tuottaisi. Ja näihin kuuluvat ympäristövaikutukset alkaen uranin louhinnasta sitten ihan kaikkien lopputyöhön. Det saknas redovisning av hur kärnkraftverket och lagringen av högradioaktivt avfall påverkas av extrema väderhändelser, extrem kyla och packisvallar. Det saknas redovisning av hur Bottenvikens världsunika miljö ska bevaras. Puttu selvitys siitä, kuinka ydinvoimala ja välivarastointi korkean aktiivisen ydinjätteen välivarastointi Pyhäjoella vaikuttaisi ja tai miten mikä sen suhde olisi näihin muuttuneisiin ilmastotekijöihin, kuten äärimmäisiin sääilmiöihin, kuten kovan kylmyyteen ja jäävaleihin. Ja puuttuu selvitys Pohjanlahden maailmanmittakaavassa ainutlaatuisesta ympäristöstä ja sen selviytymisestä tässä tilanteessa. Det saknas redovisning av vilken påverkan de stora mängder uppvärmt kylvatten skulle få på vattnet i hela Bottenviken. Det saknas analys av hur kontinuerlig lågdosstrålning kommer att påverka människor och miljö. Puuttuu myös selvitys siitä, että kuinka suuret määrät lämmintä jäähdytysvestä vaikuttaisivat koko Pohjanlahteen. Puuttuu analyysi, kuinka jatkuvaa matala säteily tulisi vaikuttamaan ihmisiin ja ympäristöön. Det saknas analys av hur hela kärnkraftskedjan från uranbrytning till slutförvar skulle påverka människor och miljö och vilka de sociala effekterna blir. Puuttuu analyysi siitä, kuinka koko ydinvoimaketju uraanin louhinnasta loppuvarastointiin vaikuttaisi ihmisiin, ympäristöön ja mitä sosiaalisia vaikutuksia sillä olisi. Det saknas redovisning av var anrikning av uran ska ske och om upparbetning ska ske. Puuttuu selvitys siitä, että missä rikastaminen tapahtuu ja missä jälleenkäsittely tapahtuu. Det saknas en konsekvensanalys av en olycka av Ines klass 7 och hur eventuell sanering efter olyckor skulle gå till och betalas. Puuttuu analyysi siitä, että jos tapahtuisi vakavimman luokan INES-7-luokan onnettomuus, niin sen verran ei ole selvitetty siitä, kuka vastaisi saneerauksesta ja kuka maksaisi nämä kustannukset. Det saknas redovisning av hur den oerhört farliga mellanlagringen av det utbrända kärnbränslet på Hanhikivi i minst 100 år ska gå till.
Hur och var avfallet ska slutförvaras är en fråga. Puuttuu myös selvitys siitä, kuinka äärimmäisen vaarallinen välivarastointi hanhikivellä. Se kestäisi vähintään 100 vuotta. Kuinka se sujuisi ja miten se vaikuttaisi ympäristöön. Ja minne tämä jäte sitten loppujen lopuksi 100 vuoden jälkeen loppusijoitettaisiin. Kärnkraft och kärnvapen bygger på samma teknik. Den stora statliga ryska koncernen Rosatom har en skrämmande blandning av företag inom kärnkraft, kärnbränsle, kärnvapen, uranbrytning, anrikning, strålsäkerhet och forskning. Uran ydinvoima ja uraniaseet perustuvat samaan tekniikkaan. Suuri valtiollinen venäläinen konserni Rosatom sisältää kammottavan sekoituksen yrityksiä eri alueilta. Ja näitä alueita ovat ydinvoima, ydinpolttoaine, ydinaseet, uranin louhinta, rikastaminen, säteilyturvallisuus ja tutkimus. Det är djupt oroande att Rosatom kanske nu blir den enskilt största ägaren i Fennovoima och samtidigt ska leverera reaktorn till kärnkraftverket. Var går gränsen mellan företagsledning och makten i kärnkraftsnationen Ryssland? On syvästi huolestuttavaa, että Rosatom nyt näyttää tulevan ainoaksi suureksi omistajaksi Fennovoimassa. Ja samanaikaisesti toimittaa reaktorin ydinvoimalaan. Missä kulkee raja yrityksen ja ydinasevalta Venäjän välillä? Joo, som avslutning då. Det finns en stark opinion i Sverige för att stoppa byggandet av ett kärnkraftverk i Pyhäjoki och för en 100% förnybar framtid. Vi vädjar därför till finska politiker och till företaget Fennovoima att för framtida generationer skulle byta inriktning. Skrota kärnkraften, satsa istället på 100% förnybart med energieffektivisering, smart energiteknik och olika förnybara energilösningar. Me Ruotsissa, meillä on vahva mielipide sen puolesta, että ydinvoimalan rakentamisesta Pyhäjoelle täytyy luopua ja suuntautua tulevaisuuteen, joka perustuu 100-prosenttisesti uudistuvan energiaan. Me vetoamme tämän vuoksi Suomen poliitikkoihin ja Fennovoimaan yrityksenä. Aivan tulevien sukupolvien vuoksi, jotta se firma muuttaisi suuntaansa ja luopuisi ydinvoimasta ja satsaisi sen sijaan 100-prosenttisesti uusiutuvaan energialähteisiin yhdessä energiatehokkuuden kasvattamisen, edistyksellisen energiatekniikan ja erilaisten uusien energiaratkaisujen löytämisen merkeissä. Kiitos. Tack så mycket. Det är jättetrevligt att ha er här och så många kloka och starka människor från Sverige. Vi har majoritet i Finland också mot det här projektet. Det är 64% av finnare mot och sen det är några som inte vet och sen det är några som är inte så kloka. Och sen vi kanske har något internationellt art program. Det finns en video.